Rallycrossin SM-sarja käynnistyi viime viikonloppuna Hyvinkäältä ja ihan makea kisa oli kiva olla taas pitkästä aikaa kameran kanssa penkalla, ei siinä mitään. Menemättä nyt sen laajemmin kaikkiin muihin luokkiin, niin tartun tuohon Open-luokan tilanteeseen sen verran, että harmittavan monta kiinnostavaa kuskia ja autoa puuttu kisasta ja syyksi on paljastunut se, että tälle kaudelle käyttöötetty painotaulukko aika monia kuskeja risoo, eikä syyttä varmaankaan. Ei taatusti ole järkevää laittaa nyt yhtäkkiä autoon 200 tai 300 kiloa lisäpunttia, kun autot on kuitenkin alun perin rakennettu tämän ruotsalaisten luoman Rally-X-säännön pohjalle, jossa ei ole ollut painotaulukkoa alun perinkään. Se, että jos tässä nyt on ollut taustalla se, että pelätään, että tulee ultrakevyitä jokkisautoja, niin enpä usko. Jokkisautoista ei ole koskaan ennenkään saatu rakennettua mitenkään käyttökelpoisia rallycross-autoja, vaikka sitä monesti on kokeiltu, tai no monesti muutaman kerran, ja kyllä ne yleensä on sinne massaa hävinnyt aika nopeasti, ei ne ole siellä pahemmin palkintosijoilla loistaneet. Jos taas sitten on joku tämmönen omituinen fetissi, että pitää saada uusia automalleja, niin mun täytyy nyt muistuttaa kaikkia sääntönikkareita, että valtaosa uusista autoista on nykyään sähköautoja, joten se on niinku yhden käden sormis laskettavissa ne automallit, mistä voisi niinku periaatteessa uusista autoista enää rakentaa rallycross-autoja. Lajityypillisesti ei ole koskaan ollut semmonen uusia automallien lanseerausfoorumi, joten mun mielestä sen haaveen pitäisi nyt vihdoin viimein jo unohtua, ja se, että onko se nyt sitten se korimalli 60-, 70- vai 2020-luvulta, niin sillä ei ole sinänsä mitään merkitystä. Enemmän yleisöä kiinnostaa ne vanhat uudelleen elvytetyt korimallit varmasti, kuin tuommoiset jotkut noin 10 vuotta vanhat Fiestat tai Polot niin tai Corollat, niin kun ei nekään ole enää uusia. Ja sitten taas se, että jos nyt uusi auto on nyt uusi, niin se on 3 vuoden päästä jo vanha auto, tämäkin pitää muistaa, niin henkilökohtaisesti haluaisin, että tämmöiset painotaulukot hemmettiin ja nyt palataan takaisin siihen Open-luokan alkuperäiseen ideaan ja annetaan kaikenlaisten kukkien kukkia kaikessa rauhassa ja päästetään taas takaisin nämä upeat V8-selikat sun muut sinne kisoihin, niin se olisi niin kuin minun hartain toive ja uskon, että aika monen kilpailija ja monen katsojan myös.